Tervetuloa pakastepizza-tutoriaalin pariin. Tällä videolla me harjoittelemme pakastepizzan valmistamista tai uunittamista tai uunissa lämmittämistä. Ihan miten haluat. Make your choice. Mutta jotkut ihmiset eivät tykkää sellaisesta pizzasta, mikä on valmistettu uunittamalla. He suostuvat syömään ainoastaan uunissa lämmitettyä pizzaa. Mutta pidemmittä paskanjauhamisi. Aloitetaan tutoriaali. Noin. Tässä tutoriaalissa harjoittelemme myös puhumista, puhetaitoa. Vaikka puhetaitoa ei tarvitse elämässä mihinkään, eikä laskemista, eikä kirjoittamista, mutta harjoittelemme sitä vain ihan huvin vuoksi, koska se on niin kivaa harjoitella. Eli pakastepizzan valmistaminen tai uunittamisprosessi lähtee liikkeelle itse asiassa jo kaupassa. Ja Riistoporvari City Market -kaupassa tapahtuu se valinta. Sinä voit siellä kaupassa tehdä valinnan. Siellä on erilaisia pakastepizza-vaihtoehtoja. Sitten sinä voit valita sieltä mieleisesi vaihtoehdon. Kun olette valinneet mieleisenne, eli meksikaanapizzan, koska jos teette toisen valinnan, niin se on väärä valinta. Eli tehkää kaupassa oikea valinta ja valitkaa meksikaanapizza, grandiosan meksikaanapizza, mikä on ihan täyttä paskaa, mutta koska ei, se on paskista vaihtoehdoista vähiten paska, niin valitkaa se. Kun saavutte saastuttavalla ajoneuvolla kotiin, niin avatkaa pakastepizza. Repikää se kätin valloin auki, noin! Sitä ei saa avata rauhallisesti, vaan siinä pitää käyttää väkivaltaa siinä laatikon avaamisessa. Sitten sieltä paljastuu tämmönen oksennukselta näyttävä lätty. Ja tässä vaiheessa on aika laittaa uunit päälle. Laitetaanpas sitten uuni päälle. Naks! Ahaa, se naksahti jo. Laittakaa uuni 225:lle. Mutta se naksahti siellä kohdassa jo. Oliko uuni jo valmiiksi päällä? Mitä helvettiä? Kukas sitä nyt uunia koko ajan pitäisi päällä? No, mutta sen onneksi se nopeuttaa prosessia, kun se oli jo valmiiksi lämmin. Sitten repikää väkivalloin saatana muovi siitä irti, siitä päältä. Ja muovi, kaikki roskat heittää luontoon, että saadaan saastutettua mahdollisimman paljon. Ja kaikki patterit ja kaikki heitetään samaan roskikseen. Mutta sieltä löytyy sitten tällainen. Tämmönen löytyi sieltä saastuttavan muovin sisältä, missä on hirvittävän runsaasti täytteitä. No niin, sitten prosessi etenee. Uunin luukun avaamisvaiheeseen. Avatkaa uunin luukku. Poistakaa uunista siellä mahdollisesti olevat sinne kuulumattomat tai kuuluvat esineet kautta asiat.
Jaha, siellä ei ollut tällä kertaa ketään tai mitään. Laittakaa pizza uuniin. Sulkekaa uunin luukku, noin. Yrittäkää pitää pokkanne. Se voi olla hieman haastavaa, mutta kyllä te pystytte siihen. Tiina Viik voi tulla auttamaan siinä asiassa, että miten se pysyy se näyttelijän pokka. No niin. Mutta koska tämä tutoriaalin tämä vaihe kestää ihan helvetin kauan ja olemme niin masentuneita, että me jaksa editoida videota, ja koska Sony Vegas on niin paska, että sillä ei voi vaihtaa bittivirtaa 4K:ssa, niin se vetää 100 megabittiä, niin siitä tulee puolet isompi siitä tiedostosta, jos mä nyt alan editoimaan tätä. Kun tää on 60 megabittiä, vai oliko se 50, niin siitä tulee turha. Se on niin vammainen siinä mielessä. Niin sen takia me nyt jauhetaan tässä paskaa sen aikaa niin kauan, että se on valmis. Eli prosessi, nyt me joudutaan tavallaan tehdä vähän tällaista niin, elikkä joudumme sen takia tehdä vähän vammaisessa järjestyksessä. Jos jaksaisimme editoida, niin sitten toi otettaisiin tohon ja sitten, mutta, eli prosessi on, ai niin, niistäkään eka nenänne tällä WC-paperilla, jos nenänne vuotaa. Ai noin, oi ihan kylpäs. Ja pyyhkikää vähän tosta, jos vähän hikoiluttaa, niin samalla prätillä. Ei mene hukkaan. Laittakaa se WC-paperi tohon. Lukekaa tohon lojumaan jäänyttä sanomalehteä. Esittäkää, ette mainostaisi mitään tiettyä lafkaa, mutta lukekaa vaan ihan sattumalta jotain tiettyä lehteä. Oho, onpas täällä halpaa. 4 kappaletta 10 eurolla. Kylläpäs on edullinen kauppa. Katsotaanpas mitä on ennen ollut. Oho, samat tarjoukset on ollut ennenkin. Jännä juttu. Miten se just aina toi sama tuote? 2019 viime syyskuun. Aivan sama toi Katriina. Katriina on tarjouksessa. Sitten ai niin, tää on tää toukokuu, mikä ei olisi saanut olla, niinku toukokuussa ei olisi saanut olla mammuttimarkkinat, niin silti oli, kukaan antoi luvan. Ja siellä on, ja sama juttu, juttu, 40 kulta tai Katriina. Mutta ai, näin saa mennä väärän järjestykseen. No viimeksi lajiteltu aikajärjestykseen, niin nyt ne ei saa, ei tarvi etsiä, niin elikkä okei. Joo, tää on se uusi, se on päällimmäisenä. Sitten, varmistetaan vielä, mutta kyllä ne aikajärjestyksessä on. Elikkä, tämä on maaliskuu 2019. Joo, niin oli. Mutta siellä onkin sitten tapahtunut hirvittävän iso vaihtelu. Tai niinku, eli juhlamokka 39 €. Sitten jos mennään vielä taaksepäin, niin taas Kulta-Katriina. 40. Kulta-Katriina on vähän halvempi. Se on. Onkohan ikinä semmoista, että 3 juhlamokkaa 40. Vissiin, olisiko kerran elämässä ollut? Muistaakseni taisi olla joskus. 30. Joo, en mä jaksa näitä. Joo, no niin. Eli halpaa on saippua. Mutta sitten uunitusprojekti jatkuu. Elikkä
Tää tehdään tämmönen pieni. Kumpaa käytetään? Käytetään tällaista äijämäistä. Tää on heavy äijä hanska. Katsotaas nyt. Tai niinku, katsotaan välitilanne. Joo, äkkiä se tulee, kun se uuni oli jo päällä. Elikkä nyt ei tarvi venaa tai kuunnella paskajauhonista niin kauan. Eli laittakaa pizzan päälle, tai siis pizzatehtaalla on tapahtunut pieni virhe. Pizzan tekijät ovat erittäin dementoituneita. He ovat unohtaneet laittaa pizzaan täytteitä, joten laittakaa täytteitä siihen itse. Laittakaa pizzapohja takaisin uuniin lämpenemään ja alkakaa kaivamaan näitä omia täytteitä nyt täältä, mitä sitten lisäätte siihen, koska kuka sitten pelkkää pizzapohjaa söisi. Elikkä pizzasta on unohtunut esimerkiksi aina, niin kuin pizza ilman oliveja ei ole pizza, ja oliivit olivat unohtuneet tuosta pizzasta. Jalopenoja, niitä muuten oli, joo. Laitetaan ihan huvikseen muutama lisää. Sitten laitetaan pizza ilman herkkusieniä. Ei ole pizza. Ja herkkusienet olivat unohtuneet tuosta pizzasta, tuosta valmispizzasta. Joten niitä laitetaan sitten itse. Ja sienethän ovat muutenkin ihan hyviä. Lajikkeesta riippumatta. Sitten pizza ilman tonnikalaa ei ole pizza, joten laittakaa tonnikalaa siihen pizzaan, koska tästä pizzasta oli unohtunut. Tekijät olivat unohtaneet laittaa sen, mutta ei voi mitään, virheitä tapahtuu aina. Kukaan ei ole täydellinen, en minäkään ihan täydellinen ole. Yritin tänään laittaa YouTubeen siihen siihen kanavan kuvaan semmoisen jonkun kuvan, niin se on hieman haastavaa saada se niin kuin, silleen jotenkin. Sitten pizza ilman valkosipulia saattaa just menetellä, mutta kyllä se kuuluu pizzaan, kun laittaa valkosipulia. Mutta kuuluuko ananasta laittaa? Kuihan paljon sitä laitetaan ihan helvetisti. Niin. Saa sitten taas työtoverit nauttia siitä valkosipulista. Sitten laitetaan isosti. Tuosta noin. Sulkekaa se. Koronakaappi. Kaappi. Pizza ilman sipulia ei ole pizza. Tai, no se on ehkä, nää on silleen. Mutta siis pizza ilman näitä kolmea. Tai no. Mut sipulin. Sekin kuuluu, mutta kyllä sen menee ilman sitäkin, mutta leikatkaa sormeenne, älkää sipulia, vaan sormenne. Kuuluuko sormi pizzaan? Sormen palaset. Sehän muuten alkaa, joo ei tässä tarvinnutkaan itse asiassa. Eihän tässä tarvinnut tukeutua näihin. Täällä on jo otettu tällaisia hätävara. Tällaisia muovikassejakin löytyy täältä ja sitten löytyy tällainenkin muovikassi.
Sitten löytyy tällainen muovikassi, mitä kenelläkään muulla ei ole maailmassa kuin mulla. Ai jai, toivottavasti kukaan ei tule varastaa sitä. Sitten tässä on vanha tämmönen pizzalaatikko, missä ei lue sitä uusi resepti. Ai jai, tällaistakään ei ole kenelläkään muulla. Sitten löytyy tämmönen. Joo, laitetaan se pois. Semmonen valitettavasti saattaa löytyä joltain muultakin. Itseasiassa muuten, ai niin. Ei hetkinen, nyt tapahtui virhe. Nyt höpötettiin liian innokkaasti tota paskaa. Se alkaa olla jo, onks se saakeli jo valmis? Se menee niin nopeasti. Noit ois vähän pitänyt, nyt noi on sitten, ne ei ehtinyt lämpeneet. Ainakin näin, vitsi. Nois pitänyt. Vitsi, nyt kävi pieni akkidentti. Tos jauhettiin nyt ihan liian kauan tuota skeidaa. Meni aivan paska jauhamiseksi tää. No jos ne vähän lämpenis tuolla. Laitetaan pois, ettei kulu sähköä enempää, ettei tuu sitä ydinjätettä enempää. Mä oon vitsi. Säilyke. Nää on yllättävän hyviä säilyke ihan tälleenkin. Vaikka niinku säilyke yleensä, mikä säilyke nyt yleensä, mitään kovin hyvää. Esimerkiksi. En tiedä. Mut sit kun tätäkin esimerkiksi tohon laittaa, niin ihan jees. Sitten näitä. Nää olis kyllä. Niin, elikkä. Ellei noin sitten vähän suojaista. Vitsi kun se. Niin, siis mitä mä änkytän nyt? Siis sen noitte olisi pitänyt kans lämmetä. Nyt ne on kylmiä. No. Mut yleensä tota. Siis toi tonnikala kun se. Tota. Siis ton tonnikala mä laitan yleensä siihen päälle vaan sit kun se on pois jo uunista. Niin kyllä se siinä vähän lämpi, niin kuin se tota. Se jotenkin. En mä tiedä sopiks toi pizza, sipuli. Ai niin, tällä tutorialla harjoitellaan sitä puhumista myös. Niin tuota. Niin tuo tää. Niin sitä sipuli laitetaan silti, vaikka se ei sopiskaan. En tiedä miksi. Niin sitä laitetaan raakana, se ei unohtunut siis. Mä en tiedä miksi sitä laitetaan raakana. Se johtuu näistä mielenterveysongelmista. Kukaan ei ole täydellinen. Joo, tästä, mites tää nyt menikin muuten näin?
tää. Ilman tuota paskajahommista se ajoitus olisi mennytkin itse asiassa just aika hyvin. Jumman kautta, kun piti alkaa jauhaa taas keidaa. Pitäisikö laittaa älyttömästi sipulia vai? No lisätään sitä sit. Se on vähän sipuli, jos menee liikaa, niin se ei ole ehkä ihan hyvä juttu. Sipuli on just se perkele, kun sipuli on vähän semmonen. Se on, sipuli on semmonen, että aika semmonen niinku, ai, nyt menikö se jo liikaa? Ei, kun se näyttää vaan, kun tuolla on vähän pimeämpi. Sitten yrittäkää jostain löytää joku lautanen. Niitä on aina liian vähän. Tiskatkaa lautanen. Noin, lautanen on tiskattu. Ottakaa tulikuuma pizza kädellä sieltä ja sanokaa, että ai saatana, kun se on kuuma. Sen jälkeen ottakaa se jollain esineellä, että ei tarvitse uudestaan polttaa kättä. Sitten syökää pizza heti saman tien ja sanokaa, että ai vittu, kun tää on kuumaa ja onpa kuumaa. Sitten katsokaa Galero 80 videoita ja ottakaa toinen haukku. Ai saatana, kun tää on kuumaa. Sitten katsokaa lisää Galeron videoita ja ottakaa kolmas haukku. Ai vittu, kun tää on kuumaa. Ja toistakaa asia niin monta kertaa, että ette enää vittu tunne mitään, kun suunne on niin palannut ja älkää silti ottako opiksenne, vaan toistakaa asiaa niin kauan, kun olette henki pihisee. Sitten ensi kerralla, kun teette pakastepizzaa, niin tehkää sama, toistakaa samat virheet. Älkää tehkö mitään asiaa eri lailla. Tai jos grillaatte vaikka makkaraa, niin tunkekaa se saman tien suuhun ja sitten ai vittu, kun oli kuumaa ja ei se. Totta, se voi kuulostaa uskomattomalta, mutta esimerkiksi 300 asteen tulessa tai jossain lämmitetty makkara, niin se on kuumaa. Uskomatonta, mutta näin se on, näin se on. Mutta älkää silti tehkö mitään toisin, vaan tehkää aina asiat samalla lailla, niin saatte suunne joka kerta poltettua taas uudestaan. No niin, nyt alkaa pizzassa olla täytteitä, mitkä olivat unohtuneet tästä edullisesta pakastepizzasta. Se on niin kätevä, kun näitten tällaisten, viekää veitsi suuhun, näitten pakastepizzojen ideahan on se, että nämä ei tarvitse kuin laittaa uuniin. Nämä ovat niin helppo tehdä. Ei tarvitse mitään muuta kuin sitten laittaa ne täytteet, mitkä ovat unohtuneet siitä, mutta sitä pientä epäkohtaa lukuun ottamatta pakastepizza on erittäin kätevä keksintö. Oho, hyppäs vähän. Tää olisi hyvä versio, mutta jostain syystä siihen pitää tota sipulia tunkea. Mikä tavallaan ei sovi siihen, mutta siinä pitää olla semmoista jotain freshia. Se ei saa olla pelkkää rasva valuu suupielistä, vaan ja noita me ei nyt laitettukaan, mutta tomaatti. Se on, vitsi, kun se tomaatti on niin vetistä, niin se, mä en halua vettä tonne. Vaikka tomaatti sopii kyllä, mutta se olisi jotenkin helpompi, kun ne laittaisi siellä pizzatehtaalla jo niitä täytteitä. Mutta ei vaan. Dementia on niillä työntekijöillä, että ei vaan muista. Tehdään pizza ja
Täytteet unohtuu. Sitten jos vaikka joku, mitäs niitä on? Ne on ihan, ei, ne on paskoja kaikki vaihtoehdot. No niin, sitten tuli kuuma pizza suuhun. Maista taas. Paitsi noin reunat on. Köyhä eläkeläinen ei syö mitään reunoja. Heitetään roskiin ruokaa. Ja sitten mennään Mercedes-ajoneuvolla kotiin. Noin. Oho. Nyt saadaan haukku tossa. Ei kun vieläkin täällä. Tästä on vaikea saada niinku haukattua, ettei ota pelkkää noita reunoja. Aika hyvin, niin rapeus, aika hyvin, ettei ollut ihan pikkasen, kun olisi vielä ollut puoli minuuttikin, niin olisi ollut jo liikaa. Menee tosi nopeasti. Uunin luukku kiinni sitten, ettei vaan... Ei vitsi, tää on, ei tätä pysty syödä. Syökää pizza mahdollisimman. Yrittäkää tiputtaa sitä lattialle ja kaikki, joka paikkaan. Syökää suu auki ja puhukaa samaan aikaan, kun syötte. Joo, ihan hyvä tää pizza. On kyllä. Joo. Eli... On niin paljon nyt täytteitä, että sitä sipuli on niinku suhteessa just, ettei ole liikaa, joo. Eli nää... Nää lentää roskiin vaan, että nyt lentää ruokaa roskiin. Köyhä eläkeläinen vaan heittelee täällä ruokaa roskiin. No niin. Tutoriaali on päättynyt, koska alkaa katsojien mielenterveys alkaa jo pragaamaan sen verran pahasti, että nyt on aika lopettaa tutoriaali heti kun löydämme kaukosäätimen. Tuollahan se on. No niin. Hyvää illanjatkoa. Nähdään sitten kellokoskella.